No niin, hyvää iltaa, rakkaat kongelot. Kävin siellä isolla kirkolla Joensuussa. Ja kyllähän sieltä jotain lähti kätteen. Eli puuilloon menin ostamaan sitä tarvikevyötä, metsurin tarvikevyötä, mikä piti olla 499, niin en löytänyt hittolainen sitä. Siinä oli Fiskarsi. Fiskarsi sitä multivyötä oli, mutta kun se hittolainen maksoi 40, niin en ostanut sitten sitäkään. Mutta en minä tyhjin käsin lähtenyt puuilosta. Puuilosta. Katotta. Ostin tämmösen kepin, jonka piehän sapi tämmösen oksasaha. Ja teleskooppi vielä. Luvattu on, että vajosta 2 metristä 5 metriin, niin pitäisi siis tällä tekemään. Joo, minulla olisi ollut tää Fiskarsin quickki, mihin laittoi vaihtoi tämä kärki vaan tämän tilalle. Mutta tiedätte varmaan, miten paljon maksaa Fiskarsin tuommoinen oksasaha pikakiinnikkeinen. No se oli ainakin 45 €. Niin tämä oli kokonaisuudessaan puuilossa 29,90. Tuutko hakee? En. Tuun. Otin pois sitten sen. No, kyllähän puuiloista pitää muutakin ostaa, niin ostinpa sitten paljuu varten niin tämmöset. Kato nämä peitekumi lenkurat. Mulla tuo alkuperäiset gummit, niin ne on tosi huonossa hapeessa. Yksi on tainnut hävitä kokonaan ja 2 on katkennut. Niin tuo tuuli vähän puistellut kantta sitten pitkin pihamaita. Niin nyt on 5 kappaletta, niin 3 männöä aina kerralla, niin onpa varallekin. No niin. Ja Timo vaatehuoneelta vai TV-sopista vai kuka sinä sanoo aina, että eikä siinä vielä kaikki. No. Ja aina minun on haukuttu lyhyt laippaseksi, että kylläpä on nolon lyhyt laippa kaverilla. Eikö laippa kasva? Niin perkele, nyt menin sitten Motonettiin ja ostamaan pojalle kypärää varten niin noita ajolaseja. Mutta ne, mitä ihan halusin, jos on ihan älyttömän kalliit, 75 €, niin mietin, että katsotaan vähän aikaa, että eikö kelee pois tuosta samannäköiset jukot alta ja ne maksaa 19,90, niin sovittiin, että katsotaan vielä vähän aikkoja. Mutta mitäpä minä löysin Motonetista sitten itselleni ja tulevaisuutta näheen. Tadaa! New Oregon! Eli sieltähän löytyi kato Oregonin Speed Cut 15 tuuman laippa ja 2 terre. Kuule. On nyt on kuule uusi laippa pitempi ja tuossa lukko, että käypi myös meikäläisen tuohon Husky 435. Jokohan alkaa lastu lentämään. Ei tarvi aina sillä kommenteissa sanoa, että jätkällä on laitteet on huonot. Nyt minulla on uusi laippa. Voi hyvän tähän. Joo. Mukava oli käydä kaupassa, kun ei tarvinnut laske rahoja. Ensimmäistä kertaa 1 000 000 vuoteen. Ja siitä liittyenkin sinne ansiosidonnaiset ja
sovitellut päivärahat, niin sieltä tuli hylyky, ja minä sitten ilmoitin TE-keskukselle, että pitääkö tunkkina. Minä työllistin itteni tämän lomautuksen ajan, että minä en ole työhakija, enkä minä hae mitään korvauksia. Että minä en yhden ainutta linkettilankettien ne täytä. Se oli sinne kassalle niin helvetin vaikeeta ymmärtää, että minä täytin sen, että oli muutaman päivän siinä kahden viikon jaksolla töissä, niin ei siihen kahdelle viikolle kerennyt mitään tuloja tulla, kun hän tuli vasta sitten, totta kai kun 14 päivän netto, niin nehän tuli vasta sitten seuraavalle hakujaksolle, olisi tullut niitä rahoja, niin minä toimitin sinne kirjanpidon, missä oli tulot, menot ja kaikki vähennykset, nolla euroa, niin ei kelevannut heille, niin minä sanoin, että pitää ketunkkinne. Että nyt on semmoinen tilanne, että pärjen ilman niitä korvauksiakin. Kyllä. Mutta tämmöset minä ostin tosiaan, että ei nyt ihan kätyville röystälemään, että en ostanut viskarssia ja en ostanut käynyt huskiliikkeeseen ihan oikeita huskilaippoja. Että tuokin paketti maksoi 59 euroa tuo laippa ja kaksi ketjua, eikä erittäin hyvä hintalaatusuhe. Tämmönen tosiaan, niin eipä siinä mitään, niin lunssa on piälä, sille ei maha mitään. Ei lähetty isoa ravintolaa syömään, käytti vaan pikkusen huikostelemassa toisessa paikassa. Et jätetään sitten semmoisen kertaan se kunnon syöpöttely, kun maistaskin jotta. Kyllä. Näin, mutta nyt mulla on täällä pipoa piässä, kun aamulla sanottiin aamuvideossa, että ei ollut pipoa piässä, niin ei mitään. Alright, ei. Tämä enempää öykkäämistä tässä, niin oikein hyvää lauantaina jatkoa ja palataan asiaan. Morjens.